Hyvää päivää, täällä Nelivarvassa. Tänään käymme hieman läpi logistikpaippeja. Niistä on ollut väki ei oikein ymmärrä niitä, eikä ole oikein hoksannut, mitä ne ovat. Käymme läpi jokaisen logistikpaipin ja käyttöhomman. Ensimmäisenähän meillä on ihan tällainen basic logistikpaikki, jonka reseptihän on 2 kultakieriä, diamond transportti ja kaikki. Niinkö näin. Tai sitten mahdollisesti, jos teillä on laaseri, redstone ja golden sipsetti kirjeen tilalle, jokahan tekee tästä vähän halvemman. Tämä on sellainen paippi, minkä sä tarvitset niinkö jokaisen muun paipin tekoon. Sekä jos sulla on tällainen risteys. Tuohon noin. Sä tarvitset silloin sellaisen. Pitää asettaa tuohon. Näin. Koska tässä nyt ei ole mitään, kelle muita logistikpaippeja, kelle tää puhua, niin se on kaikki punaisena. Eli se ei saa missään muualla jo muuta logistikpaippia. Nää logistikpaippithan on niin kutsuttuja älykkäitä paippeja. Sitten meillä on tämmönen provider-paippi. Esimerkiksi, jos mulla on sesti tuossa, anteeksi, sesti pistetään tuohon, niin, ja mulla on sestissä vaikka transmutation tabletti. Tää kertoo tälle putkijärjestelmälle, että täällä sestistä sä saat tollaisen logistikpaipin. Tai muille logistikpaipeille kertoo, että täällä on transmutation tabletti. Eli otetaanpas. Ja sitten meillä on supplier logistikpaippi. Tämä on sellainen logistikpaippi, että otetaanpas tuolta Frenzy, mun on ottaa Frenzy, niin mä voin kertoa, että hetkinen, tehdäänpäs näin. Otetaanpas tosta laavaselle. Mulla on tässä tämmönen pieni harjoittelusysteemi. Joo. Mä laitan tänne sestiin 64 laavaselle. Otetaanpas vielä vähän laavaselle. Näin. Mulla on tuolla nyt tässä näin. Täällä niinkö se 64 laavaselliä ja transmutation tabletti. Mä kerron tälle supplier logistikpaipille, että mä haluan pitää täällä 16 laavaselliä. Sitten täällä on tämmönen partial requesti, eli se, jos ei ole kaikkia mahdollisia, niin paljon tätä mahdollista saa, niin se kysyy sen verran, mitä se vaan saa tätä. Pistetään näin päälle, ja nyt nähdään, kun rupeaa täältä näin. Siltä tulee se 16 näitä. Voilà. Näin. Mutta esimerkiksi otetaanpas täältä tuon verran pois. Ja otetaan täältä nää pois. Ja niin, nyt se kysyy tänne niin paljon kuin se tuolta saa. Kun on partial requesti päällä. Eli saa sieltä. Seuraamme tarkasti. Sai sieltä 8. Mä jätin sinne 8. Mutta heti kun mä lisään. Anteeksi, nyt olikin 12. Heti kun mä lisään tänne lisää, se pyytää ne loput. Näin. Sitten meillä on tällainen requestin paippi. Tämän avulla me voidaan Frenzyllä requestoja kampetta. No, kuten huomaatte, mulla on transmutation tabletti. Requestoja se. Saimme sen. Kyllä. Saimme transmutation tabletin. Tää on tällainen, millä pystyy Frenzyä voi olla requestoimaan, mutta ilman Frenzy ei aukea interface, tai se, no hällä väliin. Mutta, laitetaan tämmönen vähän lisää laavaselle ja tuon verran noita. Sitten meillä on, anteeksi, crafting pipe tossa, no tuu, inventario, kiitos. Niin, meillä on nää automaattiset crafting tablet. Me kytketään sellainen tähän. Pistetään vaikka tekemään mulle tikkejä tuo. Wood. Tikkuja. Näin. Opetetaan se tekemään tikkuja näin. Nyt se osaa tehdä tikkuja. Ja sitten se on sen verran fiksu, että se osaa täältä sitten, kun tässä on provider-paippi, missä on tällaisia säätöjä. Include ja exclude. Tähän voi laittaa, että mitä se niinkö antaa providoida ja tai sitten mitä jättää providoimatta.
Sitten meillä on tässä modeja. Leave first stack, jättää ensimmäisen stackin sieltä. Leave last stack, jättää viimeisen stackin. Ensimmäisen ja viimeisen jättää. Tai sitten yhden itemin per stack. Tai sitten normaali. Mutta me opetettiin tälle tekemään tikkuja. Me voimme mennä tähän Requester Pipelle ja... me emme opettaneetkaan. Ekaan täällä on tämmönen importantti. Import. Noin. Nyt me opetettiin järjestelmä tekemään tikkuja itekse. Tuo aina kannattaa muistaa, tuo importtaus. Tai sen voi myös laittaa manuaalisesti tähän, että kahdesta lankusta saat, sä voit laittaa tähän kaksi lankkua, niin kuin... Otetaan tuosta kaksi lankkua. Sä voit laittaa tähän kaksi lankkua tänne. Katso, ne ei mene tuolta. Inputti. Sinne sisään menee kaksi lankkua ja sieltä tulee 4 tikkua. Sä voit kertoa ihan näinkin sitten asian tällä. Sitten nyt kun me ollaan tuolle opetettu tämä, niin me voin tilata täältä tää tikkuja. Niin paljon kova huvittaa. Tilataan samantien 64, niin näitä koko systeemi. Lankut menee sinne. Wow. Näin, lammas pitää bileitä. Näin, nyt se tulee mulle tänne 64 tikkua. Tällähän voi opettaa melkein oikeastaan kaikki mahdolliset reseptit. Sitten meillä on satelliittilogistic pipe. Miksi meillä on tällainenkin? Koska on semmoisia reseptejä, kuten esim. Quarn, missä on ei-stäkkääntyvää materiaalia, kuten tämä on pikkaksi. Otetaanpa tuolta nuo kamppeet. Diamond, kieri, niitä tarvitaan 2. Ei mulla cheat mode mukaan päällä on. Tarvitaan pari diamond kieriä, iron kierit, iron kierit, gold kieri. Nyt mä oon kuoron resepti. Pikki. Diamond pikki. Ja onteks. Mitäs muuta tarvitsemme? En ole hirveästi suunnitellut tätä teille. Mut joo. Näin. Sitten tarvitaan redstone. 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 Red. Tulta. Näin. Se oli muistaakseni näin. Anteeksi, yksi redstonehan me tarvittiin. Näin. No, opetetaanpas tää nyt tällä järjestelmällä ja importtaatte ja pistetäpäs päivä. Näin. No, pistetäpäs nyt nääkin arvit tänne provideriin ja nämä tällaiset. Ja pistetään sinne diamond pikki vielä. Tai pistetään useampikin niitä. Noin. No, mä tilaan nyt tällä tää kuorra. Kuten näette, se requesteen on successfuliksi, mutta katsokaa, kun siltä tulee tuo pikki. Näin. Se tippui siihen, kun se ei voi mennä tänne. Oi että, nyt otetaan tältä nämä pois. Ja käydään tuo satelliittipaippi läpi. Nyt pistetään satelliittipaippi tähän ja sesti. Sesti, kyllä, Bootcraftin nämä crafty-tabletit osaavat ottaa sestistä. Ja avataanpas tästä taas tämä interface. Sä voit pistää satelliittinumeron tälle, mutta ykkönen on hyvä. Ja sitten täältä. Ykkönen. Se ei anna muita ottaakaan. Näin. Nyt pistetään tähän satelliittinumero ykköseen tämä pikki. Katsotaanpas nyt mitenkään. Tilataanpas täältä. Nyt tilataan kuori. No niin, katsotaan. Seuraavasta tätä arkkua. Mikä sinne meni? Pikki meni tänne. Ja kato, siltä tuli kuori. Näin. Ja sä voit opettaa jokaisen gearin tälle järjestelmälle useilla näillä crafting pipeilla. Mutta jos sulla on tällainen risteys, tai edes tällainen risteys järjestelmässä, sä tarvit tohon kohin sen basic logist pike. Tarvit tähän näin se logistpakki. Tähän näin.
tähän risteykseen näin. Sä tarvit logistic pipe. Mutta taas, tässäkin tapauksessa tämä kohtakin käy logistic pipelle risteykseksi, vaikka tää onkin provider pipe. Eikö supplier pipe, koska se tarvii aina logistic pipe, kun tulee risteys. Muuten se ei osaa fiksusti puhua näille. Se yrittää kyllä liikuttaa tavaraa sinne, mutta sinne voi käydä huonosti. Sitten meillä on builder suppleri. Meillä on instruktio. Tässä siis anteeksi, buildcraftista tämmönen kuin builderi. Niin tää niinkö supliloi, antaa vain tälle tätä. Se toimii tälle näin. Eli jos sulla on täällä resepti, niin tää osaa kertoa suoraan ne kamppeet järjestelmälle, mitä tämä vaatii. Tässä ei ole mitään interfeissiä eikä mitään. Sitten meillä on chassis pipe. Periaatteessa... Anteeksi, liquid supplier pipe. Lupas sut pois sitten. Liquid supplier pipe. Tämä supplieroi liquidte. Otetaanpas tuolta vaikka... Liitetäänpäs se tähän järjestelmään. Tämä. Näin. Pumps, pumps, pumps. Näin. Liitetään nämä tähän. Koska mulla on tiedä, että mulla on tuolla laavaselle. Eipä liitetä tohon kuin. Näin. Noin. Liquid suppler. Otetaan vaikka tällainen. Mitäs meillä olisi täällä Pullcraftissa? Joku mikä vaatii liquidia tai ISS. Likuitti. Otetaanpas komposti ensin. Näin. No, kerrotaan, että se pitää koko ajan. Tässä näin. Pidä koko ajan täällä laavaa. Vaikka 8 sellin verran. Ja pistetään partial requesti päälle, eli osapit. No niin, nyt katsotaan. Siltä rupeaa laavaselleen tulemaan. Se pukkasi ne tänne. Kyllä. Nyt se pitää sillä koko ajan. Sen 8 verran laava. Täällä voi laittaa vettäkin suppleeraamaan tänne vaterselle ja... Niin... Siinä vaan ideoimaan. Sitten meillä on chassipipet. Meillä on redstone chassipipe. Mikä on niinkö ensimmäinen näistä chassipipeista. Mutta haa, tää tulee risteeksi. Tää laittaa... Näin. Ensimmäinen chassipipe. Onko tuohon tuli risteys? Niin, tää on redstone chassipipe. Täällä on tällainen jännä. Vain yksi. Sitten... Anteeksi. Basic. Otetaanpas näitä nyt enemmän. Sitten meillä on... Chassis Mark 2. Tuo Chassis Mark 1. Niin, täällä on 2. Ja... Markki 3. Niin, täällä on... 3. Tää on aita itsestään sillä. Markki 4. 4. Ja Mark vitosessa on valtava määrä. Joo. Me tarvitsekaan tohon tota. No saat puhua keskenään. Ja näihin tulee näitä moduleita. Näin. Mä en näitä moduleita ihan hyvin tunne vielä, mutta esimerkiksi laitetaan tähän item sync moduli. Request item. Default route. Yes. Se on periaatteessa sama kuin tämä, millä voi laittaa default route. Se on sama kuin tämä no, basic logistic pipe. Sitten meillä on... Mä en ole näitä suppler moduleita osaa selittää oikein kunnolla, niin mä edes yritän. Ja näitä polup-merkkejä. Mutta passiive suppleri. Tää niinkö... Requestoi ne itemit, mitkä sä laitat tää. Tai sitten... Tälle, no, hälle väliin. Extractor moduli. No, otetaanpas sut sitten. Kiitos. Pistetään... Mene nyt siitä lampuli, helvettiin. Kuulitko painu vittuun sieltä? Noin, anteeksi kiroaminen. Niin, meillä on tämä. Pistetään tämän paippi tähän. Kyllä, järjestelmä osaa puhua näistä kiristeyksistä. Meillä on extractor moduli. Tämä on basic. Tämä muistaakseni extractoi muutaman sekunnin välein kampetta tuolta. Pistetäänpäs näin. No, kun ei ollut default route, oli tossa, niin se extractoi ne niin. Otetaanpas sesti täältä. Sesti ja pistetään se, kun tossahan se itemisikki moduli.
itemsinkki, niin pistetään, tämä on nyt täältä tämä default routeksi, yes. Niin se pumppaa tänne default routeen kamppeet täältä. No, sitten taas extractor mark 2. Se on vain tiheämmin pukkaista, näin sekunnin välein. Voilà. Sitten, terminusmoduuli. Aina viimeinen tämä on. Se, mihin se terminoi itemme. Tämä on viimeinen. Jos mihinkään muualle näistä järjestelmässä ei pääse, niin se menee tänne. Quicksortti. No, tää vetää stackin kerrallaan täältä kampetta. Otetaan tuo pois. Se ottaa stackin kerrallaan täältä ulos. Quicksortti. Tää on sortijärjestelmän pohja. Jääkö tänne edes mitään? Ei. Quicksortti. No, miksei nyt vedä? Ai niin jo. Passiivisupleeri. Tuosta olisi tuon verran noita ja pistetään jokaisen näistä. Passiivisupleeri. Ota hetkin, onko se... Otetaan pölymarppik itemisinkki. Laitetaan se tänne. Näin. No, pölymarppik. No, koska tällä sesti se mitään, mutta laitetaan sinne laavaselleen. Se rupeaa tuolta pitäisi. Mun muistikuvan mukaan ruveta vetämään laavaselle ja antamaan sinne pistetä. Näin. Laavasellit. Näin. Katsokaa. Ja ne menee tänne. Miksi ne sinne menevät? Sitten kun meillä on tää terminusmoduuli. Pistetään se tänne viimeiseen näin. Ja pistetään tältä tavalla interface. Terminaatit itemit. Pistetään tänne menemään tikkuja. Kun ei ole mitään muuta paikkaa. Niin ne vetää sinne. Tänne ne meni. Näillä ei ole mitään muuta paikkaa ohjelmatu tätä ennen. Sinne se vetää ne kaikki. Ihme. Ihmeellistä vai mitä? Sitten meillä on provider-moduuli. Anteeksi, provider-moduuli. Tämä on provider-pipe. Samat säädöt ja kaikki. Pistikäs mä sen tähän? Joo. Pistetään se vaikka tonne stikkeen. Mennään tähän requester pipelle. Noin. 72 tikkiä löytyy tikkoa löytyy järjestelmä. Tilataanpa ne. Katsokaas. Siltä ne tulevat. Wow. Näin. Se on sama kuin provider pipe. Mutta esimerkiksi tullut chassi pipe, ja ei tarvitse silloin laittaa requester pipe tai provider pipea sun muuta vierekkäin. Vaan te saatte ja ekstraktoreita sun, mutta te saatte tuohon niinku useita sitten näitä passivesupleeri. Noilla ei ole ihan tämä selvä. Idemsinkki, terminus, provider, polymorphic. Vaihtapa nämä. Passivesupleer, request itemeitä. Pistetään requestoimaan 8 tikkiä tuonne itselleen koko ajan. Katsotaan toimisiko se näin. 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 Tänne pitäisi mennä... No, se request on nyt tänne ensimmäisenä tikkuja. Koska se on tässä linjassa ensimmäinen, mutta... Miksi sä et muuten ottanut vastaan? Niin no jo. Mä otin tuo pölyproppikin pois, mutta joo, tämän pitäisi olla aina ennen tätä. Pistetään tuonne yksi tikku. Tämä ottaa niinkö... Tää pölymorkki ottaa sitten ne tikut, mitä... Tai niitä, mitä sillä on siellä vastaan. Nyt se pitäisi ottaa tuolta tikkuja ja pistetäpä taas päivä. Näin. Täällä pitäisi olla... Okei, tämä on ensimmäisenä putkessa, niin se pukkasi tänne. Ja koska tänne oli kerrottu, että otan näitä tikkuja vastaan, niin se otti ne. Mutta jos me... Vaihdankin näin paikkaa. Näin. Ja kerrotaan, että tänne pistetään yksi tikku. Ja passiivisupplaererille pistetään tänne, että piettikkuja. Ja terminussille myös, että piettikkuja. Niin otetaanpas tänne tikut järjestelmään taas, kerrotaanpas tälle pitämään tikkuja. Tälle näin. Näin, ja otetaan tälle taas tikkuresepti. Tiks tiks. Sitten muistakaa tämä. Import. Kyllä, se onnistuu myös noin. Ja pistetään lisää
tonne blankki. Kyllä, ne myös pitää olla just oikein värisiä nuo blankit, että se osaa ottaa. Näin. Nyt tilataan valtava määrä tikkuja. Sitten nämä suplarmoduuli. Kerrotaan sille, että pidät tikkuja täällä. Otetaan kaikki pois nyt järjestelmästä. Noin. Katsotaan, toimiko tämä näin. Eihän se toimi. Meillä on täällä semmonen kuin... Otapas hetkinen. Passive supplieri. Sehän ei toimi näin. Ikävä kyllä. Mutta esimerkiksi, jos me tilataan... Otapas vielä yksi laite esiin. Reku. Oliko se Requester? Reku. Anteeksi, minä unohdin, mikä laite minun piti vielä esitellä. Okei. Täällä on liikaa kampetta. Otapas mikroblokit piilo. Minä en ole niin hyvä näissä modiesittelyissä. Minä olen hieman hölmö näin kanssani. Minä aina unohdan ottaa valmiiksi kampeet. Oliko se ret... Ei se ollut reti. Mut joo. Kaukosääri, niin sanotusti haetaan täältä. Otetaan tollanen network ja remote order, siis remote orderihan se, muistakaa. Tämä on sama laitekko, tämä requester pipe, mutta sä voit mistä vaan logistic pipeista tilata tätä. Tilataan vaikka tähän näin, me kytkettiin tää tähän järjestelmään. Tilataan tänne nyt se 124, missä 62 blue blank. Katsotaan kumma. Provider pipe voisi laittaa tuohon tilaan. Noin. Myös provider-moduulin lisääminen olisi ihan riittänyt, niin... Sitten meillä on tämmönen kuin network monitori. No. Tää kertoo, että out vaan tietoja tästä. Eivä tässä muuta. Ding! Kaikki mitä näin tässä on. Mikä vaan kertoo tietoja. Laitetaan vaan pari sataa näitä. Kuten näette, sillä on 960 blankki. Tilata nyt enemmän. 500 se mantien, niin nähdään koko järjestelmän toiminnassa. Request. Menee crafty-tablelle. Nyt menee tänne, jos tulee EMC. Ei sille. Täällä näette myös supplier pipein toiminnassa. Mä olen käskenyt, tämän pitää täällä 20 laavasellin verran laavaa. Täällä niin se pitää se. Kyllä, se toimii osan IC-laitteidenkin kanssa. Näin. Tää nyt tommonen 4 tikkua kerralla täältä ja... Didi, hyvin craft. Mutta esimerkiksi me voi opettaa tälle myös... Otetaanpa logistic pipet vielä. Tekemään... Oota hetkinen. Builder supplieri. Näin. Craftin. Craftin logistic pipe. Näin. Sitten näin se tähän ja... Otetaan meillä yksi crafting bench. Crafting bench. No, opetetaan tämä pitämään tekemään gear. Kyllä. Mutta hei, mun on tikkuja järjestelmässä. Mutta tuo osaa tehdä. Naps. Kiitos. Näin. Hajotettiin järjestelmä ja korjattiin saman tien. No, mulla on tikkuja nyt järjestelmässä. Katsotaan vaikka tällä remote orderilla. Mulla on tikkuja täällä. 0 tikku. Tilataanpa nyt kierre. Request. Yksi kierre. Se tekee tossa ekaa tikkuja. Vai tekeekö? Eikö mulla ole puuta mukaan? Mitä sen mukaan sit? Tilataanpa nyt kierrejä. Tältä vaikka 20. Request successfully. Nyt se pitäisi ekaa tehdä näitä. Stickkejä mulle. Tuolla on vielä järjestelmäkysely kesken. Naps. Noin, siltä rupeaa geerejä tulemaan. Se eka tekee mulle tikkejä, jonka jälkeen se tekee mulle geerejä. Niistä tikuista. Mä en kyllä tainnut saada kaikki. 6. Tilataanpa nyt näitä. Okei, kunnolla. 30. Request successfully. Kuten näette, sitä eka tekee tuosta tikkuja, ne menevät tonne. Hienoa vai mitä?
Kyllä. Sä voit sitten taas tehdä näistä Iron Gearia ja tällä edespäin. Tämä onnistuu mille vaan reseptille. Välivaihetkin resepti voi ilmoittaa tällä. Ja nelivarvas kuittaa tämän erittäin epämääräisen modiesittelyn tai selitysyrityksen tai mikä tämä nytten osalta onkin. Ja sanoo moi moi!